Rööki. Spaddu. Kessu. Savuke. Syöpäkäärylle. Sätkä. Bölli. Bölli. Se on ehkä uusi. Tubakki. Tupakka. Tupakka on tupakkakasvista valmistettu stimuloiva päihde. Tupakkatuotteita on monia, mutta tässä videossa tutustumme yleisimpään tupakkatuotteeseen, eli savukkeena poltettuun tupakkaan. Savuke valmistetaan jauhamalla kuivattuja tupakanlehtiä sätkäpaperin sisään. Savuketta käytetään sytyttämällä savuke ja imemällä syntyvää savua keuhkoihin. Samalla syntyvää savua leviää myös ympäristöön. Tänä päivänä tupakka sisältää kasvinlehtien lisäksi terva-aineita, jotka muodostavat tuhansia erilaisia kemiallisia yhdisteitä. Näistä kemiallisista yhdisteistä kymmenet ovat syöpää aiheuttavia. Tupakkaa polttaessa syntyy myös hengenvaarallista häkää. Tupakan savussa on myös erilaisia myrkkyjä. Syanidi, asetoni, lyijy, metanoli ja niiden lisäksi erilaiset radioaktiiviset aineet. Tupakoija altistaa itsensä lisäksi myös lähellä olijat näille vaarallisille aineille. Tupakka on Suomessa laillinen päihde, mutta sen hallussapito on kielletty alle 18-vuotiailta. Riippuvuus vailla fyysistä, psyykkistä tai sosiaalista. Tämän takia kun puhutaan tupakan lopettamisesta, niin se ei mitenkään helppo asia, sillä pahimmassa tapauksessa painit monen eri asian kanssa samanaikaisesti. Tupakointi aloitetaan usein kaveriporukassa, yhdessä muiden kanssa. Sitten tulee helposti sosiaalinen tapahtuma, jolloin samalla jauhoitaan sitten vähän niitä näitä, kun poltetaan sitä spaddua. Pois jättäytyminen näistä niin sanotuista sisäpiirisessioista saattaa tupakoitsijan näkökulmasta vähentää ulkopuolisuuden tunnetta sekä tietyistä opituista tavoista luopumista. Tyypillisesti tupakointia käytetään myös erilaisten tilanteiden tai tunteiden käsittelyyn, niiden välittämiseen, stressin purkuun tai voimistamiseen. Tupakan sisältävän nikotiinin tuottaman mielihyvän ansiosta aivoihin jää ikään kuin muistijälkiä, jolloin aivot oppii siis, että stressitilanteessa helpotus tulisi siitä poltetusta tupakasta, joka ei siis kuitenkaan pidä paikkansa. Tupakointi vaikuttaa koko kehoon ja voi altistaa terveyshaitoille sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä. Keuhkosyövistä 90% johtuu tupakoinnista ja riski altistua muillekin syöville on tupakoitsijoilla suuri. Tupakointi aiheuttaa myös hengitystieoireita, kuten yskää, lisääntynyttä limaneritystä ja keuhkoputken tulehduksia. Sydän- ja verisuonisairaudet, kakkostyypin diabetes, miehillä erektiohäiriöt ja naisilla hormonaaliset häiriöt ovat myös tupakoinnin vaikutuksia. Long story short, tupakointi on iso terveysriski ja se vähentää ihmisen elinikää merkittävästi. Tiesitkö, että yksi poltettu tupakka vähentää ihmisen elinikää 17 minuutin verran? Tiedit, mutta nyt tiedät. Noin joka toinen tupakoitsija kuolee tupakointinsa seurauksena, ellei lopeta tupakointia ajoissa. Tupakointi vaikuttaa koko tupakoitsijan olemukseen ja ulkonäköön. Hampaiden ja kynsien kellastuminen, ihon harmaantuminen, rypyt, finnit, keskivartalolihavuus, hiusten lähtö. Miksi kukaan ylipäätään tupakoisi? Eikö tupakoinnin terveyshaitat ole kaikilla tiedossa? Koska tupakoitsijat on koukussa nikotiinia ja sen takia terveyshaitoista ei niin välitetä. Nikotiini on mauton emäksinen aine, myrkky, joka imeytyy tupakan savun mukana verenkiertoon ja saavuttaa aivot jo ihan muutamissa sekunneissa. Se aiheuttaa aivoissa ja verenkierrossa mielihyvän tunteita vapauttamalla dopamiinivälittäjäainetta ja tämä saa kehon rentoutumaan. Vaikutus lakkaa kuitenkin nopeasti, jonka seurauksena fyysisen riippuvuuden myötä keho jää kuitenkin kaipaamaan jo uutta seuraavaa annosta voidakseen niin sanotusti normaalisti. Nikotiini voi myös suurina määrinä aiheuttaa nikotiinimyrkytystilan, jonka oireita ovat päänsärky, oksentelu, tärinä ja pahoinvointia. Pahimmillaan näiden lisäksi voi esiintyä matalaa verenpainetta, epäsäännöllistä pulssia tai hengitysvaikeuksia. Näissä tapauksissa on aina syytä olla yhteydessä hätäkeskukseen, eli 112. Tottumattomalle nikotiini voi aiheuttaa samankaltaisia oireita, joka johtuu just sen nikotiinimyrkyllisistä vaikutuksista. Kun tupakoitsija sytyttää sen spadduunsa, muodostuu siitä savua, joka ei ainoastaan vahingoita siis tätä tupakoitsijaa, vaan myös kaikki muita ympärillä olevia. Kun vieressä istuu siis vaikkapa kissa, niin alistuu tämäkin luonnollisesti siis samoille myrkyille, mitä tulee sen tupakan savun mukana. Kyse on siis passiivisesta tupakoinnista, kun ulkopuolinen alistuu tupakan savulla. Tämän takia koulujen pihoilla, baarissa tai lentokoneessakaan ei saa enää tupakoida. Ympäristön tupakan savu on erityisen haitallista raskaana oleville naisille ja lapsille. Odottavan äidin altistuminen ympäristön tupakan savulle raskauden aikana hidastaa muun muassa sikiön kasvua ja pienentää siten esimerkiksi lapsen syntymäpainoa. Lapsilla tupakan savu voi muun muassa aiheuttaa kroonisia hengitysoireita. Se voi myös lisätä astman puhkeamisen riskiä ja vaikuttaa hengitystoiminnan kehitykseen. Tupakan savu on erityisen haitallista astmaa sairastavien lapsien oireille.
Suomen aikuisväestöstä 10,6% tupakoi päivittäin. Luku on pienentynyt huomattavasti, sillä esimerkiksi verrattuna 80-lukuun joka kolmas mies tupakoi, naisista taas joka viides. Tutkimukset tupakan haitoista ja sitä ehkäisevä lainsäädäntö ovat siis auttaneet. Suomalaisista nuorista sen sijaan valtaosa ei tupakoi. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen teettämän kouluterveyskyselyn mukaan vuonna 2021 8- ja 9-luokkalaisista nuorista vain 5,3% tupakoi päivittäin. Perushinnan lisäksi tupakkatuotteista maksetaan veroa ja se on yksi korkeimmista valmisteveroista, mitä Suomessa on. Tupakkatuotteiden veroprosentti vaihtelee, mutta esimerkiksi savukkeena poltetun tupakan veroprosentti on 52%, eli yli puolet tupakan alkuperäisestä hinnasta. Tupakkaverotuksella pyritään vähentämään tupakan kulutusta ja sitä kautta ehkäisemään tupakan terveyshaittoja. Tupakointia pyritään rajaamaan säätämällä erilaisia lakeja. Mutta miksei sitten tupakointia kielletä ollenkaan? Jos jokin päihde kielletään kokonaan, se tuskin katoaisi mihinkään. Tupakan myynnistä ja käytöstä tulisi vain tässä tapauksessa rikollista. Tämä kuormittaisi Suomessa oikeuslaitosta ja voisi viedä lainvalvojilta aikaa muilta työtehtäviltä. Jos tupakasta tehdään laitonta, olisi tupakoitsijalla vaikeuksia saada apua sen lopettamiseen. Lisäksi kansainvälisen tupakkateollisuuden vastarinta on ollut niin vahvaa, ettei myyntikieltoa ole saatu voimaan melkein missään. Eli voi taas sanoa, että kapitalismi 1, kansanterveys 0. Tupakoinnin löysi Amerikan alkuperäiskansat, jotka käytti sitä rituaalinomaisesti kipulääkkeenä, pieninä piristeenä tai ehkäisemään nälän tunnetta. Kolumbuksen myötä tupakka levisi sitten 1500-luvulla Eurooppaan ja tupakkaa eli savun juomista pidettiin ihmehoitona. Vielä 1900-luvun puolivälilläkin tupakkaa pidettiin ihan terveellisenä justen puutteellisen tutkimustiedon takia. Esimerkiksi vaikkapa Tour de France ympärillä, jossa huippu-urheilijat heittelivät läbyskää kesken urheilusuoritustaan ja polttelivat kessua tupakkatauolla. Tupakan aiheuttamista haitoista ei siis yksinkertaisesti vaan aikaisemmin tiedetty. Tupakan polttaminen oli jopa suositeltavaa vuosikymmeniä sitten. Vasta tänä päivänä uskaltaa väittää, että vaikutukset alkaa olla tiedossa ja se näkyy myös tupakan laskevassa suosiossa. Tästä huolimatta tupakkateollisuus yrittää yhä vähätellä näitä haittavaikutuksia. Tupakan suosio on siis hiipumassa tänä päivänä Suomessa ja muissakin länsimaissa, jonka takia muut tupakkatuotteet, kuten nuuska ja sähkötupakka, nostaa vahvasti päätään. Nuuskasta ollaan muuten tehty vastaavanlainen video, jonka linkin löydät tästä tai tuolta kuvauksesta videon alta. Lain mukaan mitään tupakointiin liittyvään ei saa mainostaa. Tämän takia tupakkateollisuus etsiikin jatkuvasti eri markkinointikikkoja, millä saada sitä näkyvyyttä. Kyse on kuitenkin erittäin valtavasta bisneksestä ja tupakkateollisuudella tässä on kyse vain rahasta. Pääkohderyhmänä on just lapset ja nuoret, sillä valtaosa aloittaa nikotiinituotteiden käytön nimenomaan nuorella iällä. Nuoret on erityisen alttiita nikotiinia aiheuttavalle riippuvuudelle ja ovatkin tämän takia erittäin potentiaalinen kohderyhmä tupakkateollisuuden markkinoinnille. Hopitella palaa piiput, Bridget Jones vetää röökiä ja James Bondilla on spattu huulessa samalla kun hän rökittää pahiksia. Tupakointia näkee aina välillä myös elokuvissa, TV-sarjoissa ja musiikkivideoilla. Tupakointi luo hahmoihin usein syvyyttä ja kiinnostavuutta tupakoinnin ristiriitaisuuden takia. Tupakkatuotteiden piilomainonta on viihdeteollisuudessa nykyään kiellettyä. Röökaaminen ei kuitenkaan ole kadonnut ruudulta mihinkään. Tupakat vaihtuivat yrttisavukkeisiin tai muuhun rekvisiittaan. Sen sijaan tupakan markkinointi on edelleen näkyvissä somessa. Kohderyhmää tavoitellaan vaikuttajien, kilpailujen ja tapahtumien kautta tuomalla tupakkabrändejä tai siihen liittyviä teemoja niiden kautta esille. Nikotiini saa aikaan vahvaa riippuvuutta, josta eroon pääseminen voi olla todella vaikeaa. Se ei myöskään auta yhtään, jos jatkuvasti on ympärillä ihmisiä, jotka nikotiinista muistuttaa. Korvaushoitotuotteet, kuten nikotiinipurkat tai laastarit, voi toimia hyvänä apuna, mutta nehän ei varsinaisesti vierota nikotiinista, vaan korvaavat tupakan tai nuuskan käytön. Tämän takia onkin siis välivaiheen lopettamisprosessissa. Lopettamisen on olemassa paljon vinkkejä ja niksejä. Yhdellä voi toimia kerralla lopettaminen ja toisella voi mennä siihen useitakin vuosia. Retkahtamiset ja vastoinkäymiset myös saattaa kuulua siihen prosessiin, joten niitä ei kannata liikaa säikähdellä. Lopettamiseen voi myös saada apua lääkäriltä tai vaikka terapeutilta. Porukassa voi olla myös helpompi lopettaa, sillä silloin et ole yksin ja saat tukea ryhmältä. Parhaassa tapauksessa saatat saada kavereilta sosiaalista painetta tupakoinnin lopettamiseen. Lopettamisen jälkeen hyödyt ovat nopeasti havaittavissa. Hengittäminen helpottaa, aistit paranevat ja nikotiinin aiheuttama riippuvuus hälvenee. Jo 2-3 kuukauden päästä lopettamisesta keuhkojen toiminta paranee. Keuhkojen toiminnan paraneminen näkyy esimerkiksi urheillessa. Tsemppii lopettamiseen! Tykkää videosta, seuraa kanavaa ja kommentoi tonne alle, jos sulla on jotain kysyttävää.